Mortal Kombat! Jos te olette nähnyt Mortal Kombat-elokuvan, ihan vitun loistava se ykkönen. Se ensimmäinen oli kyllä. Muut oli aika se toinen oli vähän WTF. Kyllä, mutta se biisi, mikä sieltä lähti, oh my god. Oh, siis salibiisi. Maailman paras. Mortal Kombat X. Kyllä. Kyllä. Jos olette pelanneet siitä, tiedätte jo mitä on luvassa. Ja me mennään suoraan asiaan, eli one on one. Joo. Matsi, eli two players tosta ja sitten lähdetään. Niinku tässä on ihan vitun vähän ukkereita nyt. Mitenköhän tota... Pitäisköhän näitä... Mun mielestä siinä pitäis pelata eteenpäin ja noita one-on-one ja noita, niin sitten se niinku aukeista. Niin se aukee niitä, okei. Okay. Mutta kyllä me päästään se niinku tota... Pitäisko odottaa kyllä sitä... Kyllä se varmaan aukeaa, jos niinku pelataan niinku ihan... Ei ne mun mielestä näin se voi aukeaa. Eikö? Mä mennään yks näin ensin, niin katsotaan... Mennään tosta vähän näin. Täällä on, oh shit! Otetaan tää perus. Sub-Zero vastaan Scorpion. Joo. Oh. Täällä vaihtoehto. Ei, täällä on vaihtoehto. Jaha. Frozen Aura, Barrier, Frost, Gains Ability, Ice Weapons. Ihan minä tiedän. Toi on hyvä. Oi, ja tänne näin mikä oli. Kaikista paras. Niin. Mitä tapahtuu? Mä saan turpaa, mä koska mä story mode tämän jälkeen. Joo. Päästään näkemään vähän eri äijää. Ja... Nice. Niin ja siinä on kuitenkin... On sitä storia. Mm. Niin kuin story modessa voisi joku fiksumpi kaveri päätellä. Niin on. Eli Mortal Kombat, tää on mun peli. Tää on mahtava peli. Tää on aivan helvetin hyvä. Mä tykkään tästä. Onhan tää hieno. Mä en muista yhtään nappeja. Vittu, mä saan turpaa varmaan Samilta nytten ihan vähän rankasti. Mistä tää suojas? Oliks tässä? Eiku tuolla, joo. Oikein liiväsi. Mä saan pataa. Vittu, kun ei... Niin auta! Fuck me, vittu. Eiku oikee liipasi tuolla. Huh. Fuck. Oi, oli hieno. Oi, kun niin sulla oli toi. Mistäs toi tehtiin? Molemmat liipasimme. Joo. Vittu, kun ei muista yhtään. Joo. Mä vihan tämmöstä aina, kun ei oo pelannut tätä pelaajista, kun ne ihan kujalla itte. Woo! Oho. Oh, se oli hieno! Come here! Mun pitää katsoa siitä äkkiä, se vitu, mä en muista yhtään sitä. Mikä? Fatalityä. Jaa, niin tulee paikka. Oh, fuck. Mitä vittu on? Aha. Aha. Saatana. Nyt keksis jotain hienoa. Hitto kun ei tiedä noita extra abiliteja yhtään. Heittelee vaan jotain. Tässähän nyt vielä aika perkele. Et paljon paremmin. Oh fuck! Uhohoho! Oli hieno. Oh. No niin, pääsin, kato vähän. Et sä sait tänne. Huh. Oh fuck me, shit. Nika, god damn. Saiks sääkin muka sun vai? Ei kun se oli sun puoli. Mitä vittua? Eiks mä oo saanut sitä vielä kertaa? Eh, kai. Mikä toi R1 tuo? Mä en tiedä. Fuck, se on siinä pikku. Tää oli siinä. Noni, kato! Missä se on? Easy Fatality. Voikohan mä tehdä Easy Fatality? Mulla on niitä jäljellä, eikö oo? Sulla on kolme niitä, joo. Joo, R2 ja tosta. Kumman mä teen? Mutta se on molemmat lähellä. Mä teen ton. Kokeile kolmia. Joo. Mä, ei kun... Se ei oo niin hieno toi Perofaisi. Toi Chesco oli. En mä tiedä, vaan kokeile. Mun mielestä toi kolmio on hienompi. Noni! Mä luulin, että mä saan niin paljon turpaa, mutta tuurilla ja munkilla. Se on aina hyvä.
Vitsi, tää on kivaa pitkästä aikaa taas. This is fun. Tää on nopeata semmoista... Pitäisikö me mennä nyt... Mennäänkö sinne suoraan sinne? Pää saada niitä lisää ukkeleita. Joo. Päästään... Tuossa oli vähän niinku esimokuva tulevasta. One player ja tota... Ei, päästä vielä. Signal fight ensin mun mielestä. Häh? Ihan oikeesti. Tässä pitää ensin mennä signal fightiin, että sä pääset story modeen. Oikeesti? Sä aukesee sitten towersitkin mun mielestä, kun sä palun pätkän story modeen. Kato nyt, aukes heti jo. Kato, onko se siellä multiplayerissa vietääkin. Voi, siis onko tässä mukaan oikein? Mitä? Joo, tää portaittain pääset eteenpäin. Vai kato, kun se ei ollut sitä päivityspakettia, kato ladannut vielä, kun me aloitettiin. Se voisiko se olla siitäkin? Et se ei päästä. No niin, ei mitään. Hei, sitten jatketaan työllä, mutta vedetään nyt vielä tässä. Oh, mä haluan yhden... Kung Lao! Mitun Kung Lao, saatana. Keys mun hat grinders pyhä. Tää on hyvä. Nää on nyt molempien suosikki. Ei kun noin. Niin, mutta siis otetaan huomioon, että mä en oo pelannut tätä täysin molemmin. Joo. No en mäkään oo tätä, se viimeksi pelasin sun kanssa. Ai, onks sitä muka niin kauan? No, en mäkään oo tätä pelannut, en mä ihan hirveesti pelaile. Kun mä saan sitten, kun me pelataan kahdestaan, niin me pelataan aina joku 5 tuntia putkeen. Niin mä saan sen pelikiintiöni silloin täyteen, niin en mä oo nyt hetkeen pelannut. Mut tää on molempien nyt suosikki äijät. Totta, juu mä tykkään tästä, tää on jotenkin hyvä. Mä vihaan tota, mut mä... Mä en muista yhtään tän iskuja. En mäkään. Vittu. Oh, fuck. Saatana. No niin, vittu tietenkin. Fuck. Ah, vittu mä saan körsää nytten niin päin. Kato! Ah, sä sait... Testicle shot! Boom! Boom. Tässä kannattaa varmaan vähän säästää tätä. Jaha. No! Parke. Blats. Walk it off. Ei tunnu mesää. Mikä pitun pyörähdys tuon aivan paska? Vaa! Ei se damn! Mistä mä tuntelen? Oho, vittu kun mä haluan opetella tässä samalla näitä vitun liikkeitä. Mä vihaan tota pakojouksemista, kun sitten jos sä saat yhden siinä. Vittu. Se oli siinä. Ei! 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 Vittu mä olin tiiäks heat of the moment. Fuck. Mikä jumping bean? Joo. Kun me molemmat hyppii niin vitusti, kun sä juokset pakoon kuin nämmä. Rematch. Fight! Ha! No mene nyt noitten vitulle. Projectile! Ihan vitun oikeesti. Projectile! Tää vittu pelaa ihan oikeesti kohta enää. Okei, okay, mä en tee projectilea montaa enää. Nyt on nyt jos... Se on aina mublistin paikka siinä kohtaa, kun... Ota vittu. Mm.
Ai ai, hienosti tosta ekreit ohi. Fuck. Jaa. Ja lopetan nyt ton vitun juokse. Vittu. Yes. Mulla oli yksi ainoa tehtävä ja suojata toi sun X-ray homma. Mä en pelaa enää ollenkaan. Let's do it, finisher! Mä tykkään tästä lukkosta tän takia kans. Tää fatality on hieno. Täällä vallitsee taas semmonen... Mä en pelaa enää vittu ollenkaan. Mä vituttaa niin paljon. Jos mennään sitä story modea. Tauvea. Pitää mennään yksi vielä peli. Niin sitten voidaan saada se story mode sieltä auki. Niin juu, tää single fight. Niin ei, mut siis niinku vai mikä? One on one. Kyllä. Palataan nyt kuitenkin sillä lailla. Jaa niin sillä lailla. Niin. Saadaan se sieltä auki. Just your luck. Jaha. Kukas mä sit... Mitä vittua? Eiku joo. Näin. Liu Kang olisi varmaan aika kova. Raiden. Toi Takeda on kans hienon näköinen, vitsi. Joo, mä oon Takeda. Mikähän? Tää on hieno. No niin, ja kyllä se näköjään noi kentät ottaa sitten kun vaan. Tai random, joo. Hei, tää onks toi toi vesipaikka? Tää tulee näitä äijii, saa viskellä. Let's go. Ei tää hyy heittää tosta vielä. Joo, tää on kyllä semmonen yks semmonen peli, että jossain kohtaa vaan niinku järki poistuu studiosta. Oho! Okei, semmonen. Oi vittu, eikä mikään nyt niinku... Jos mikään ei riitä. Oi vittu ny. Fuck. Ja. Oi vittu.
Hetkinen. Mitäs takeralla oli? Kato taas. Kato se oikee liike sieltä, niin... Ei kun niin, mulla ei oo noita... Sulla on yks vielä, mutta... Ei kun mid! Noni. Ai saatana. Jaha, päästäisikö me nyt? Onko se ladannut sen verran, että Faction Wars, One Player... Eikö se mukaan viekään päästä sinne? Ei. No mitä vittua? Kokeillaanko Toweria? Sinne vaan. Traditional town, living town, is unique change over... Joo, tää on hyvä. Mutta onko täällä nyt sitten niin kuin mikä vaikeustaso vai vaikeneeko tää tästä aina automaattisesti? Sä saat sen iten valkata sen tosiaan. Niin. Battles and opponents is a chosen difficulty. Ota se vaan, se on classic. Joo, hei, aloitatko sä? Mennään sillä aina, että niin pitkälle kuin toinen yksi pärjää ja sit tulee vaihtoja kokeillaan. Alrighty then.